menin teistolli! Mä menin teistolli! Mä menin teistolli! Mä menin teistolli! Mitä? Mä menin teistolli! Mä menin teistolli! Mä menin teistolli! Mitä? Mä menin teistolli! Mä menin teistolli! Yes! Yes! Mä menin teistolli! Eka oli Stemon GG! Yes! Let's go! Yes! Yes! Joo, hei, Korbe. Se ei mene Crimson Planet ja Tales